Jumalan armoa ja rakkautta teille kaikille. Rukouksessa ollaan tilattu kaunis päivä. Ja se rukous on ollut myös se, että huomenna myöskin on kaunis päivä. Täällä on ihania ylistyslauluja, mutta nyt mä vähän pistän rajoja. Älkää laulako sateet lähetä. Me ollaan saatu aika paljon näitä sateita. Toki me kaipaamme hengensadetta ja meidän sisimpämme janoaa jotakin semmoista. Oi kun te ymmärtäisitte tuon valtavan Jumalan rakkauden. Hallelujaa. Sisäinen ihmisesi saa vahvistua, saat nousta hengessä ahtaalta avaralle. Hallelujaa. Hallelujaa. Ja se ama jesta puje klama josta brujes neva jesende klavoje sende klavoje. Se mieli paha, sisareni, mikä sinua on tänään kohdannut, Herra sanoo, katso, minä olen asioitten yläpuolella, älä murehdi mistään, minä hoidan sinun asiaasi. Hallelujaa. Viime päivinä mun suurin rukoukseni on ollut jotain semmoista, että kun niin moni uskon sisar ja veli kärsii fyysisistä kivuista ja sairauksista, että Jumalan henki, me annetaan oikein lupaa. Ei arvostella, ei katsella ihmisiä, vaan sanotaan, että pyhä henki, minä annan sinulle luvan toimia. Suomalainen kristikansa janoaa pyhän hengen läsnäoloa. Jorma toi tuossa esille, kun Herra laskee pyhyytensä. Silloin kaikki vaikenee ja lihan on vaiettava. Jotakin sellaista olen aistimassa, että Herra laskee tänä iltana pyhyytensä tähän saliin. Ja kaiken lihan on vaiettava. Hän on Herrain Herra, kuningasten kuningas, ja hän ei kunniaansa ihmiselle jaa. Hän on pyhä vanhurskas, ja hän osoittaa valtasuuruutta ja herrautta. Vielä tämä kansakunta tulee olemaan sellaisen herätyksen keskellä, missä se ei koskaan ennen ole ollut. Hallelujaa, ja Herra tuo pyhyytensä. Ja kun Herra tuo pyhyytensä, niin myöskin Jumalan henki paljastaa ja nostaa asioita esille, ja monet heräävät unesta ja näkevät sellaisia asioita. Olemmeko olleet sokeita? Te juoksitte hyvin. Mikä esti teitä jatkamasta? Kysyttiin lihan voimaa. Oli ideoita. Tuodaan seurakuntiin sitä ja tätä. Ja ollaan saatettu pyhä henki murheelliseksi. Etsikää alati minun kasvojani, sanoo Herra. Siinä se voiman salaisuus, hänen läsnäolonsa. Jotka lihassa kärsivät, lakkaavat synnistä. Voi kun tämä kansa on niin alas painettu ja sen tunto on niin alhaalla. Mutta Jumalan henki riisuu meitä lihan teoista. Ja
kun Jumalan kunnia tulee esille, niin mikään liha ei voi kerskata. Ei mikään. Ja me tarvitsemme sitä Golgatan silmävoidetta tänä aikana, että me näemme, korvat kuulla, kun Jumalan henki puhuu seurakunnalle. On vain piskuinen lauma, joka kuulee, kun Jumalan henki puhuu. Annetaan lihalle lupa hallita, vaikka siellä sana opettaa, että hengellä kuolettakaa lihan teot. Mutta kun me annamme luvan Jumalan hengen toimia, niin me ollaan kuin unta näkeväiset. Me alamme iloitsemaan siitä, kun hän rukoilee Isä, että he yhtä ovat. Heidät tunnetaan keskinäisestä rakkaudesta, he jakavat omasta ja mitä on lahjaksi saanut, lahjaksi antaa. Jumalan henki alkaa vaikuttaa. Tämä maa joutuu vaikeeseen aikaan, ahdinkoon. Olen jossakin puheen yhteydessä tuonut, että sinun olkapäätäsi, uskova veli ja sisko, tarvitaan. Koska kun tulee vaikeat ajat, niin sana myöskin sanoo, että heikko uskoista oivatkaa. Jumalan henki alkaa riisumaan meitä näyttämään, että me emme tarvitse tiettyjä asioita tässä ajassa. Meitä valmistetaan karitsan häihin. Täällä on profetian henki, mutta myöskin uskon henki. Raamattu puhuu uskon armolahjasta. Siitä alueesta en ala puhumaan nyt, mutta hengessä koen, että uskon henki valtaa tätä salia. Me emme katsele, mitä perkele tekee. Vaan me olemme kaiken yläpuolella Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja me iloitsemme siitä, mitä Jumalan henki tekee meissä. Ja alkaa tapahtua se, että niin kuin siellä, jotta teidän ilonne olisi täydellinen. Ja se on siinä mielessä täydellinen, kun me näemme, että mitä pyhä henki tekee. Arvioimme lihassa, näemme lihassa. Ja pieleen menee. Ei Herra käytä tota veljeä, tota sisarta, koska mä tunnen, se on sellainen ja tollainen ja ei siitä mitään tuu. Mutta henki jakaa omasta niin kuin se tahtoo. Kunnia tulee Jumalalle, hän on pyhä vanhurskas ja me alamme ihmettelemään alaspainet. Ja lihassa tuomittu, koska se joutuu kuolemaan ja henki alkaa elävöittää. Monet on menettänyt kasvonsa, maineensa, törtteilyt, langennut sitä lihan heikkoutta. Mutta tuo Jumalan valtava rakkaus pyhän hengen kautta, mikä on vuodatettu sisimpää, Kristuksen rakkaus vaatii. Vaatii lähtemään liikkeelle. Kun saatana saanut rusikoida minun lihaani niin paljon, minä olen tuottanut häpeää Jumalalle. Olen pettynyt. Monelle ystävälle. Tiedätkö mitä? Kun sinun maineesi menee, niin Kristuksen kruunu kirkastuu sinun ylläsi. Sinä joudut luopumaan asioista Jeesuksen tähden. Ja siihen tapahtuu se, koska tuo Jumalan rakkaus pyhässä hengessä on laitettu, asetettu sinun asumaan.
Hän rakasti ensin. Minua siunaa tämä edesmennyt Katrin Kulman, kun hän saarnasi. Sanoi, että minulla ei ole mitään, minä en ole mitään. Ja kun hän tulee puhuja pöntölle, hän kokee, että hänet täytyy 1 000 000 kertaa kuolla. Sitä olen itse kokenut. Ei ole mitään, vaan tietoisuus Jumalan armosta. Jeesuksen omat sanat, ilman minua te ette voi mitään tehdä. Ja sen takia monessa herätyksessä, mitkä on alkanut, on mennyt pieleen, kun on alettu itse tekemään. Työnnetään pyhä henki pois ja mietitään ohjelmia, sirkushuveja, lihan evankeliumia. Mutta Herra antaa semmoisen herätyksen, että Kristuksen morsian lähtee liikkeelle. Se on nähnyt niin paljon pimeyden tekoja, saatanan tekoja, häpeää, pettymystä, irstausta, saastausta, juominkia, mässäilyä, kaikkea. Monet uskovat lankeavat näihin synteihin, he peittelevät niitä, häpeilevät niitä. Mutta minkä valo paljastaa, sen veri puhdistaa. Se on se sanoma tänäkin iltana. Kolkatan verilähde on avoin kaikkea syntiä ja saastaa vastaan. Ja sinä saat tuoda häpeäsi Kristukselle. Tunnustaa, Herra, minun vaelluksestani ei ole tullut mitään. Armahda minua kurjaa syntistä. Ja sitten Herra valitsee sen, mikä ei mitään ole. Ei ole tarve paistatella ja näyttää, että tässä jotakin nollaa. Moni on käynyt siellä kuolemanlaakson tiellä. On riisuttu. Jumalan henki ottaa naamio pois. Ja sitten syntyy Jeremia-henkisiä uskovia, jotka lyö nyrkillä rintaa ja sanovat, hyvä Herra, että minua nöyryytit. Siinä tarvitaan Jumalan hengen valtaus tuolla sisäisessä maailmassa, että voi tosissaan nöyrtyä ja sanoa, Herra, minä olen epäonnistunut. Ja kun minä olen epäonnistunut, niin pyhä henki, sinä saat vallan toimia. En enää elä minä, vaan Kristus minussa. Jumalan henki riisuu meitä ajallisista asioista ja näyttää, mitä tekoa me olemme. Näyttää, että sinä et vie mitään täältä mukanasi. Itse asiassa kaiken roskan ja krääsän keskellä, missä elät, sinä vaan näet, se on turhuutta. Kaikki on turhuutta. Ja sitten sinut puetaan ylösnousemusvoimaa hänen täyteyteensä pyhässä hengessä. Ja sinä kuljet hengen alla, halleluja, hengen johdatuksessa. Niin kuin on kirjoitettu, hän johdattaa niitä, jotka rukoillen kulkevat. Ja sinä saat näkövoidetta silmiisi, alat näkemään eri tavalla. Helvettiin menee ilman Kristuksen verta. Oi armahda Jeesus minua, että minä voin jollakin tavalla tuoda jotakin sellaista taivaasta, että mulla syntyy empatiaa, myötätuntoa, hätäsieluista. Kun en ole saanut rakkautta, niin Herra haluaa täyttää rakkaudella. Hän täyttää sinun astiasi.
etsikää ensin taivasten valtakuntaa, niin kaikki muukin teille annetaan. Ja huomaat, että sun rukouksessa ei enää ole ostoslista rukouksia, vaan sinä alat rukoilemaan läheistesi ja rakkaittesi puolesta, että Herra, armahda. Nouse, Herra Jumala, tule leposijastasi, sinun voimasi arkki, sinun pappisi, Herra Jumala, olkoot puetut autuuteen. Näin on kirjoitettu toinen aikakirja 6.4.1. Mutta nousee myöskin tämä rukous sisäisessä maailmassa jotenkin koin voimallisesti, kun luin tämän viidennen Mooseksen kirjan, sen ensimmäisen luvun jakeessa 4.1. Silloin te vastasitte ja sanoitte minulle, me olemme tehneet syntiä Herraa vastaan. Me menemme ja taistelimme aivan niin kuin Herra, meidän Jumalamme on käskenyt, ja vyöttäydytte kaikki sota-aseisiin ja lähditte kevytmielisesti nousemaan vuoristoon. Ollaan omassa voimassa kevytmielisesti lähdetty, mutta sitten Jumalan henki paljastaa, synnyttää meidän tuntoihimme jotakin, me alamme näkemään ja tuntemaan. Olemme tehneet syntiä taivasta ja Jumalaa vastaan ja lähimmäisiä vastaan. Omat voimat ei enää riitä. Minä uskon ihan tosissaan, minä uskon, että Jumalan kansa janoaa Pyhän Hengen täyteyttä. Oikein, että pääsee sinne Jumalan uimavesiin kokemaan Hengen täyteyttä ja uudistumista ennen kaikkea. Saatana on pettänyt sinua kaikinaisilla valheilla. Ja siellä sitten, siellä kapina hengessä, niin kuin siellä on kirjoitettu, vain niskottelijat asuvat kuivassa maassa. Sinä kärsit kuivuudesta. Ja kun Jumalan henki niin ihanasti haluaa sanoa, että virta on vettä täynnä, sinne Jumalan kansan pitää mennä kuivuudesta pois. Täyttykää hengellä niitä lihanhimmoja täytä. Antaa lupaa Pyhälle Hengelle. Kun mä rukouksessa valmistaudun näihin kokouksiin, niin minä olen usein kuullut sisäisessä maailmassa, kun Pyhä Henki sanoo, anna minulle lupa. Enkä mä ole itsekäs. Se on mun rukoukseni teille kaikille. Että jokaisen teidän sisältä nousee tämä, että minä annan luvan sinulle, Pyhä Henki, toimia. Miksi? Hän rakasti ensin se kiintymys, se valtava rakkaus, se valtava täytes Kristuksessa Jeesuksessa, mikä sinuun on kohdistunut. Valtava Jumalan rakkaus, hänen täyteytensä kokonaisvaltaisesti ajattelenyt Kristuksen valtakunta kokonaisvaltaisesti sinun sisäisessä olemuksessa, kun sinä olet täyttynyt Pyhällä Hengellä. Ja kun Jumalan kansa herää unesta ja alkaa näkemään, että me olemme syntyneet yhdestä ja samasta hengestä, meillä ei ole lupa arvostella eikä katsoa toisen heikkouksia, ketä Herra käyttää, ketä Herra ei mahdollisesti käytä, ja käyttäisikö se tota. Me etsitään roolimalleja. Kun tuolla on ihanat kasvot ja se on sitä ja tätä ja se on jotenkin kuvauksellisen kaunis ja se osaa esiintyä ja mennä rintarottingilla, niin kyllä se on jotakin. Mutta sitten meidän silmissä joku halpa-arvoinen, niin me katsotaan vähän umpikieno, mitä tuokin kuvittelee olevansa. Unohdetaan se, että on samasta hengestä syntynyt. Häpeää tee parannus.
on erilainen luonne, erilaisia persoonia Jumalan lasten keskellä. Ne on rikkauksia Jumalan maailmassa, hengen maailmassa. Me ollaan viheliäisiä, me ollaan lihallisia. Mutta jos me rukoilemme herätystä, niin meidän asenteemme pitää muuttua. Muistaa se, että tuuli puhaltaa, missä se tahtoo. Annetaan Jumalan hengen toimia. Ja sitten Kristuksen omat nousee ylösnousemus voimassa ja he iloitsevat, kun ihmisiä tulee uskoon, tulee itkuherätys, tulee tuntoihin pistos. Jumalan lasten on aika tehdä parannusta. Kylmyydestä, kovuudesta, rakkaudettomuudesta ja pyytää Herra. Täällä ollaan niin rikkinäisiä. Kiitos, että sinä vuodatat henkeäsi. Annat rakkautta meille. Se voi olla kasvatuksessa kiinni, että isä ja äiti ei ole huomioinut ja se tarttuu meihin. Ja me ollaan kasvatettu sitten lapsiamme yhtä kierron, kun ollaan itse kasvatettu. Ei ole kysymys, että tässä nyt syyllistetään mitään, vaan se ajanhenki vaan on vaatinut niin. Ollut vaikeaa ja raskasta tietä kulkea. Mutta se, että Jumalan hengen mahdollisuus unohdetaan helposti. Herätys tulee. Se ei koskaan tule olemaan sellainen herätys, mikä on aikaisemmin ollut. Ja minä perustelen sen myöskin Jumalan sanalla. Meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vasta, vaan pimeyden henkiolentoja taivaan avaruuksissa. Jokaisessa kaupungissa, jokaisessa valtiossa on omat pimeyden ruhtinaansa, pahuuden voimat, demonaaliset henkivallat, ne lisääntyy. Ne vahvistuu, pimeyden joukkoja vahvistetaan. Mutta minä uskon vahvasti siihen, että Jumalan voima lisääntyy Jumalan lasten keskuudessa ja tulemme näkemään suuria tekoja. Me emme katsele sitä, mitä saatana tekee, vaan me katselemme, mitä Jeesus tekee. Hän riisui aseet hallitukselta valloilta ja asetti ne julkisen häpeän alaiseksi. Kristus sen teki. Me alamme iloitsemaan siitä, että Jumalan henki saa liikkumatilaa meissä. Jumalan henki muuttaa meitä, meidän toimintatapoja, meidän ajatusmaailmaamme. Oi että, kun täällä on rikkinäisiä ihmisiä. Jumalan henki näyttää mulle koko ajan astioita, jotka on niin halki. Tähän koko ajan noita sirpaleita. Herra luo uutta. Hän on ihmeellinen ja armollinen. Hän elvyyttää sinut ihan uuteen voimaan ja saat nousta hengessä ja vahvistua Pyhän Hengen voimassa. Ja alkaa tapahtumaan, että ne ylistyslaulut, kiitoslaulut nousee sieltä savenseoksesta, alkaa julistaa Jeesuksen herrautta. Sinä alat nousemaan yövuolteeltasi, alat palvomaan ja ylistämään Herraa. Alkaa tapahtumaan jotakin semmoista. Ihmeellistä. Mutta kun Herra valmistaa sinua elonleikkuuseen, laupeuden leikkuuseen, on kirjoitettu Hosean kirjaan 10. luku jae 12. Kylvätkää itsellenne vanhurskauden kylvö, niin saatte leikata laupeuden leikkuun.
Raivatkaa itsellenne uudispelto silloin, kun on aika etsiä Herraa, kunnes hän tulee ja antaa sataa teille vanhuskautta. Tämä on tosiasia, kun tämä jatkuu näin. Te olette kyntäneet jumalattomuutta ja leikanneet vääryyttä ja syöneet valheeni hedelmää. Sitä me ollaan tehty. Mutta tuo Jumalan pojan veri riittää ja Herra kutsuu meitä parannuksen paikalle. Ja minua siunaa nyt tämä ajatus, että kylvätkää itselle vanhuskauden kylvö. Minulle annettiin näky. Mä olen miettinyt sen näyn niin kuin semmoista syvällistä tarkoitusta. Herra näytti minulle ilmestyksessä, siitä on vuosia, minä olen siitä puhunut, kun käsi tarttui suomineitoa ja alkoi ravistelemaan, siltä alkoi putoa niitä mitalleita. Ennen kuin me edes oltiin Natossa, niin siinä oli myöskin Nato-mitalli ja sekin putosi. Herra alkoi ravistelemaan. Viime aikoina mun sydämelläni on vaan laskeutunut tämä Viktor Klimenkon pojan näky. Mä olen miettinyt sitä, että käykö tässä niin, että Venäjä hyökkää Norjaan. Ja nyt kun Suomi on Natossa, Ruotsi menee Natoon. Tämä pikkupojan näyn mukaan. Ja kun Suomi on Natossa, siitäkin Herra näytti mulle ilmestyksen, että Suomi liittyy Natoon ja mä sain kyllä kuulla kunniani. Puheeni olisi pitänyt olla paljon teologisempaa ja jättää tämmöiset hömpötykset pois. Mutta se toteutui kirjaimellisesti. Me ollaan Natossa. Mutta tämä asenne, kun Herra puhuu, alun perin sitä kirjaa ei haluttu julkaista. Kummerus julkaisi sen kirjan. Kristilliset eivät, kun näet, että ei tuommoista voi. Sinä olet taiteilija, laulaja, pysy sinä siinä omassa pestissä. Tänä päivänä on vähän sama juttu. Tuossa kahvipöydässä keskusteltiin tekniikka ja kaikki tämmöinen niin kuin etenee ja näin. Ja vaarana on se, että uskotaan enempi niihin kuin Jumalan sanaa. Me tarvitsemme syvällistä kosketusta, vanhurskasvun elävä uskosta. Mutta kun mulle näytettiin tästä, mitä minä kylvätkään itselle vanhuskauden kylvö, niin minulle näytettiin, kun ylhäältä heitettiin sirppi Suomen maahan. Ja samassa tuli teksti suku- ja perhekunnat. Meillä on niin jääräpäisiä omaisia, läheisiä, sukulaisia, naapureita, vaikka kuinka sinä juttelisit taivas asioita sille, niin se on sama kuin kivi seinälle puhuisit, ei oteta vastaan. Onko tosiaan niin, että Jumala sallii sellaisen ahdistuksen ja vaikean ajan tähän maahan? Ja sen kautta sitten alkaa nämä ihmiset kyselemään sitä Kristusta, mikä meillä on. Ja meillä on tarjota ristinaulittu Jeesus, se vapahtaja, minkä me olemme omassa elämässä saaneet kohdata. Mutta alkaa tämä laupeuden leikkuu. Ja minä uskon, että herätys kun tulee maahan meni, se tulee myöskin meidän perheen sukukuntiin. Se voi olla, että se vaatii jotakin semmoista, että me joudumme myöskin ahtaalle. Tämä kansa on niin syntinen. Minulla on saastaiset huulet ja tällä kansalla on saastaiset huulet. Minä en ole mitään. Profeettojen tavalla, profeettojen henget,
ne mitä siellä sanassa on ollut. Me samaistumme niihin, me tunnemme avuttomuutta, kykenemättömyyttä. Eikö hyvin tuttua? Ei minusta ole. Se on vaan näin, että me joudumme tämmöisiin tilanteisiin. Ettekö tiedä, ettekö sano vielä on 4 kuukautta, niin elonkorjuu joutuu. Katso, minä sanon teille, nostakaa silmänne, katselkaa vainioita, kuinka ne ovat valjenneet leikattavaksi. Ja nyt saa leikkaa ja palkan ja kokoaa hedelmää iankaikkiseen elämään, että kylväjä ja leikkaaja saisivat yhdessä iloita. Iloita, mitä Jumalan henki synnyttää meissä. Kylvöä leikata. Ei tule kateutta. Meillä on hengen yhteys. Meille lisääntyy ymmärrys, että me emme voi omassa itsessään tehdä mitään. Tarvitaan Jumalan hengen läsnäoloa. Meille syntyy rukouksen halu etsiä enempi Herraa, tehdä kaikista laiminlyönnistä parannusta ja tunnustaa tosiasiat Jumalalle, että ollaan menty metsikköön ja pahasti. Kurjien sorron tähden, köyhien huokausten tähden, minä nyt nousen, sanoo Herra, ja tuon pelastuksen sille, joka sitä huoten ikävöitsee. Syntyy valtava niin kuin kaipaus, niin kuin tuossa puheen alussa toin. Meidän henkeemme nousee valtava kaipaus. Me emme ole tyytyväisiä. Me tarvitsemme hengen täyteyttä. Me tarvitaan tuore kosketus taivaasta. Että Jumalan henki saa tehdä työtä meissä. Me ollaan oltu tottelemattomuuden lapsia. Me ollaan jouduttu kulkemaan raskasta tietä. Tuntuu, että aina ylämäki. Mutta Jumalan henki opettaa meitä ja neuvoo meitä, opastaa meitä. Hän on ihmeellinen neuvonantaja. Me vaan tunnustamme tosiasiat Jumalalle, emme lähde selittelemään. Synti syntinä Jumalan kasvojen edessä. Herra, minä ja minun kansani olemme tehneet syntiä sinua vastaan. Rukoillaan tässä vielä. Eräs pariskunta Porista, Matti ja Arja, ovat kovissa kivuissa ja ovat palvelleet Herraa. Lupasin muistaa heitä rukouksissa. Se rouva on hyvin semmoinen profetaalinen. Ei hän olisi jaksanut millään rukoilla mun puolesta. Hengitys ei kulje. Syntyi valtava murhe, että Herra armahda ja Matti ei pysty kävelemään. Ja varmaan tiellä voidaan nostaa kädellä käsi ylös Jumalan puoleen rukousaiheita ja rukoilla, että Herran henki saa vaikuttaa. Herra, sä näet nämä kädet, jotka nostettiin sinun puoleesi. Isä, minä kiitän siitä, että Pyhä Henki kirkastaa Jeesuksen Kristuksen. Kiitos Jeesus, kiitos, kiitos, kiitos Pyhä Henki, kiitos, kiitos Herra, hallelujaa. Myöskin siellä netin ääressä, ketä katsovat Herrani, kosketa, anna oikein täyttyä sun hengelläs. Kiitos Jeesus, saamme sanoa sisimmässä, että minä haluan uudistua, tehdä uuden liiton Herran kanssa, se on se parempi. Ei mitään selitellä, vaan sanoa, että minä olen syntinen, kurja, köyhä ja alaston ja häpeissäni. Mutta Herra, sinä puetat puhtaisiin vaatteisiin ja puhtaaseen käärilakkiin tänäkin iltana, iltapäivänä.
Halleluja. Halleluja. Se pariskunnan sinä näet. Terveys on lasten leipää. Herra, kosketta tällä hetkellä. Paranna, Herra. Vahvista, Herra. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Pyhä Henki, mitä teet nyt. Täällä on parantava voima. Halleluja. Herra, sinä olet armollinen meitä kohtaan. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Täällä on niin paljon jalkasairaita. Oma rakkaani sairastelee ja Jorman rakas Seppo, Maija siellä sairastelee. On monta jalkavaivasta. Mutta näen kyllä hengessäni nyt, että parantava voima koskettaa jonkun jalkoja. Halleluja. Isä, kiitos, että Jeesuksen nimi tulee kirkastetuksi. Kunnia kuuluu Jumalalle. Kiitos, Jeesus. Landika majesende kleve de fyden fore sante de klemma ja sunte gravore sende. Akele sandolika poore sandika poore. Oi rakkaani, tuo esirukouksen henki, nuo valjaat puetaan monien ylle tänään. Afade sandikra fore sandika poore saide la fore. La fore, minä tulen herättelemään monia teitä, la fore saide ka poore saide. Te saatte kääntyä minun puoleeni ja tuoda rakkaani minun kasvojen eteen. Aklema saide klyyden, alkaa tapahtumaan ihmeellisiä asioita. Apade sandikra poore, apade, rukouksella valtava merkitys sinun elämässäsi. Amba lekele sandikra poore saide, älkää pelätkö. Rakkaani sanoo Herra, älkää pelätkö, on asioita, mitä tässä maassa täytyy tapahtua. Katsokaa, minä olen pyhä, vanhurskas Jumala, enkä salli itseni pilkattavan. Minä tulen puuttumaan tämän maan asioihin, akroode sandika poodessa, ja tulen ravistelemaan tätä maata. Mutta minun rakkaani, te olette turvassa. Te olette minun siipeni suojassa. Älkää pelätkö, olkaa turvallisella mielellä. Minä huolehdin ja pidän huolta teistä, sanoo Herra. Kiitos, Herra, että jäät siunaamaan tämän loppuillon kaikki tapahtumat nimessäsi. Aamen.